Sani, hai. Tippuko sulta? Minä annan Sanita, haitata sinä sitten tuo toinen. Joo, se otti Sani sen. Se näki. Aja. No pane Elmo hakemaan se. Minä pidän Sanin nyt tässä. Hyvä, tule vaan. Täällä. Sani, täällä. Hyvä, pidä vaan hienosti. Hoi, miten hyvä tyttö. Istu. Istu. Pidä. Hyvä tyttö. Hieno. No. Oh. Istu. Joo.